Tästä aloitettiin Kivon kanjonin vaellus. Meillä on mukana täällä minä, Saara ja Mikko. Tämä on kyllä vähän huono kuvakulma, kun näkyy vaan Mikon reppu ja takamus. Otetaanko vähän feissiä? Otetaan venäkkää, otetaan uusiksi tää homma. Noniin, sieltä niin. Mennään tälleen takaperi. Ai. Ketäs meillä on mukana täällä? Saara. Mikko, hei. Mikko. Ja meitsi. Sitten mennään. Sitten kiihdytetään. Sehän saadaan näyöstä tuolta rinkan takaa. Se on niinku, ihan niinku se kantaisi itseään mukana. Tuntuuko siltä? Joo. Vaikka nyt mä sen taas aina rinkaan selkään toisin kuin eilen mä jaksin itse nostaa. Ei voisi olla kyllä olosuhteet paljon paremmat. Täällä on joku, ehkä joku plus 14. Mukava lämpötila ja ei tuule, mutta ei ole silti hyttysiä ollenkaan. Ja ilta-aurinko paistaa ja mikäs tässä käppäillessä. On jotenkin tosi makeat nämä tällaiset tunturikoivikat. Mennään kuin tämmösen harjun päälle ja kohta pitäisi, no tää ei ole vielä se varsinaisesti se Luomusjärven välinen harju, mutta kohtellaan siinä. On nättiä. Pysähdyttiin pitää vähän pientä ruokabreikkiä. Kello on kohta 9 illalla ja täällä alettiin väsäämään pinaattilettuja ja mitäs täällä? Täällä on jotain sipuleita ja kantarellipaistos. Ei ole kyllä itse keräämiä. Ja Mikko Kamppinen harrastaa täällä jotain erittäin kovaa tarkkuutta vaativaa omenakirurgiaa. Siitäkö meinasit vielä puoliksi saada? Helposti meni. Otetaan toi ensin pois. Niin. Tähän saa vielä 3 osaa. Niin saa Mikon sormenkin 3 osaa. Näytettiin parempi kuvakulma täältä. Se hassua miettiä, että eilen illalla joskus kello 10 vielä katseltiin Netflixiä himassa ja kello 9 ollaan täällä aloitettu Kevon vaellusreitti yöjunalla ja Mikko toimi hovikuskina ja sitten vaan auto parkkiin ja kaveri siirtää sen tonne päätepisteelle ja sieltä me napataan se takaisin kyytiin. Tää on kyllä uskomaton.
Oi. Mikko, Joo. mikä päivä tänään on? Tiistai. Mones päivä mitä kuuta? 3. elokuuta. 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 Nyt se elokuu on kesäkuukausi. Miten sä perustelet tätä asuvalintaa? Että on kunnon kesägeari päällä kaverilla. Mutta shortsit löytyy. Niin, shortsit löytyy. No, en mä nyt palellakaan tykkää. Se on ihan hyvä. Mut veipaita kelihän täällä on. Täällä on kahvivedet kiehumassa ja Mikko hämmentelee puuroa ja kaunis aamu. Nukuttiin tosi pitkään. Mutta väsytti. Mennään tonne Fjällun putoukselle asti. Siitä tulee semmonen vajaa parikymppiä ja sitten siellä näkee putouksia. Sitten jos kärsii, niin sitten vois käydä uimassa siellä. En tiedä, Mikko varmaan ainakin käy. 3. päivä meillä on tosi keskiviikkona luvattu se vähän sadetta ja tuulta pitkin päivää, niin se vähän riippuu nyt sit säästä, että miten pitkälle jaksetaan mennä. Ajateltiin, että syödään Raasjärvellä lounasta ja jatketaan joko tähän Gamaa, mikä tää on? Gama John Jammel Lobal paikkaan tai sitten tänne Suopasaa yöksi. Jos nyt sattuisi olemaan hyvä sää ja jalat kantaa, niin sitten voidaan vielä jatkaa tonne Njakkalan paikkaan. Vähän on kuivuneita puroja täällä kevolla. No, saa hyvin juomavedet just tästä, mutta aika hienoa. Tällainen perus lenkkipolkua kävelään. Ei mitään. Mikäs tässä ei mitään ihmeellistä. Vähän tällaista koivikkoa ja muuta hommaa ja tonne jatkuu polku ja kivoja varpuja ja puita ja näin. Ja nyt silleen boom! Mitä? Mikäs tää on? Morjes! Morjes! Otetaan nyt muidenkin ensireaktiot. Nää on paljon isompi mitä on nähnyt Mitä kuvissa? No Mikko on nähty kuvia, niin mikä tää on? No kyllä se aika sanottavaksi tää. Kyllä. Mut ton verran kuitenkin lähti sanoja. On se kyllä massiivinen herranen aika. Mitä tästä nyt sanois? Kyllä mut sanoo, kun Suomi osaa säväyttää. Mitä sanot, onks ylitysmahdollisuuksia?
Vai pitääkö lähteä kiertää? Tästä pääsee vielä. Siinä on saara luontaisessa elinympäristössä. Ja toiminnassa. Veden korkeus huimaavat 15 senttiä. Yllättävän viileä tää on kyllä tää virtaava vesi. Saara etenee hyvää tahtia. Täällä Crocksit on hyvät kengät. Kannattaa olla jotkut kengät jalassa, kun menee näitä ylityksiä. Vedettiin Islannissa Landmanna Lauguria. Siellä oli muutamia joen ylityksiä, mutta eihän tajuttu, että pitää olla kengät jalassa. Ne olisi aika säätämistä. Paljon jaloin liukkailla kivillä. Ei ollut myöskään keppejä jalassa. Ei kun kädessä. Kengät jalassa, kepit kädessä. Niin se mennään. Mitäs tästä tulee? Sitten tulee taksipää. Loputkin sinne. Nyt se sipulipaprika, se jos on kypsynyt, niin sitten laitetaan tänne. Täällä on Kikherne feta-tomaatti sekoitusta. Oi. Tää oli kans kuivattu ja ne on lionnut täällä nyt päivän. Noniin. Ja mitäs tossa oli? Tää oli aika jännää. Se on kuivattua hummusta. Kuivattua hummusta. Nyt tulee hummusta, shaksukaa ja kuskusia. Ohoho, nyt on aika kuninkaallista. Täällä on nyt hummus tekeytymässä. Siitä tuli tällaista nestemäistä. Vähän lämmiteltiin, heitettiin vähän vettä siihen sekaan. Ja sitten on kuskusit on valmiina ja sitten on vielä tää varsinainen ruokasetti. Onhan sinne vähän kuskusit mennyt, mutta on tulossa aika hyvä, vaikka Saaran puolesta sanonkin. Mitäs Mikko arvioi? En yhtään epäile edellistä lausuntoa. Kyllä. 1-2 kuinka hyvä tulee? 1-2. Veikkaa, että ainakin 2. 2. Kyllä mäkin luulen. Siinä on ylpeä kokki siellä. Nyt mäkin jätän kuvan. Oli sitruunakin mukana. Sellainen. Oi. Täällä ilmeisesti kuvaillaan tulevaa kirjaa. Mä en tiedä, onko se... Saako sitä sanoa? Mut nyt mä just sanoin. Mutta ette tiedä mitä kirjaa tai milloin se tulee. Niin, ehkä tätä ei julkaista koskaan tätä videoa. Ehkä tää jää vaan omiin arkistoihin. On se hurja äijä! Toi on oikeesti tosi kylmää. Ai vittu.
Eli herättiin sateen ropinaan. Niin joudutaan tekemään aamupalat sisätiloissa. Tai absidissa. Se on kyllä hyvä näissä absidillisissa teltoissa, että sateen tullen, niin tässä voi varovasti ruokaa laitella ja aamupala puurot ja kahvivedet täältä tulee. Sitten kamat kasaa ja matka jatkuu. Siinä laitetaan Saaran kuivaamia. Mitäs ne on? Siinä on tomaattimurskaa ja luonnonkalasäilykettä ja kapriksia, valkosipulia. Semmonen pastakastikesetti isketään tonne ruokatermokseen ja me ollaan keitelty tonne lämpimät vedet valmiiksi, niin sitten ne perään ja sitten sieltä meitä odottaa lounalla ja valmis pastakastike. Periaatteessa pastaankin voi liottaa, mutta sitten siitä tulee sellaista löllöä ja limasta ja ylikypsää, niin me mieluummin keitetään. Mikäs on päivän sää? Vähän tuulee. Vähän tuulee, mutta ei sada. Ja juna kulkee. Täällä on aika karun näköistä. Ei oo hirveästi puusta. Liekö tästä tuulesta johtuvaa? Siinä ei oo lammesta hirveästi jäljellä. Sitten ottaa noin toiset kiinni. Paljon sä haluat siihen pääruokaan? Eli siellä on nyt sitä, keittiin vähän pastaa ja sit siellä on sitä luonnonkalasäilyke, tomaattikastike, settiä ja sitten jotain perchiliä. Noin ja täällä on vähän Joo. oliiveja laitetaan sieltä. Oho, näin just. Yrittää yhdellä kädellä. Jep. Kokeillaan näin. No niin, oliivimehut sieltä hyvin. Noin. Onks hyvä? Siinä reissan toinen veden ylitys ja täällä vaihdettiin päällä vähän veden ylitykseen sopivammat kengät. Sieltä Saara aloittaa varovaisesti matkansa tämän hurjan kosken yli, valkopäitä ja virtausta ja tuulta ja vaikka ja mitä luonnonvoimia vastaan kamppailee askel kerrallaan. Vesi on -5 asteista ja siellä voi olla vaikka mitä predaattoreita veden alla siellä piilossa valmiina näykkäämään jalasta kiinni ja hyvin näyttää tulevan siinä jo puoliväli joesta on ylitetty. Tulee, näyttää pientä tsemppinyrkkiäkin sieltä, otti pientä tuuletuksenomaista tuuletusta siihen puolivälin kunniaksi ja nyt mennään jo ihan viimeisiä askeleita siellä on. Ei ajatella kyllä kylmää sellaista. Ei se kylmää ole, korkeintaan hieman raikastavaa. Ajalla ei ihan päästy nyt olympialaisten jatkokierrokselle, mutta tällä mitkäs on kommentit, miten meni? Kylmää! Hop, ja siitä viimeinen. Kato, sillä on lenkkarit jalassa. No, oliko vaikeata? Niin kyllä piti pitää tästä kiinni, ettei lähde sauvavirran mukana pois. Joo.
Ai kato, sitten vielä ei ole ollutkaan ihan loppu. Täällä jo kameramies juhli liian aikaisin. Ai vitsi kun tuntuu lonkissa. Tällaisesta maisemista heräiltiin. Siellä on Miko muikkarit kuivumassa. Katsotaan mitä täällä tapahtuu. Olen haistavinen kahvin hajon tai ainakin kuulevina niin vedenkeiton äänen. Hyvää huomenta. Siellä on hampaat pesty ja aamuinille ei vielä käyty ilmeisesti kuitenkaan. Aikamoiset maisemat täällä. Kattokaa nyt noita. Ja mitäs täällä aamiaispöydässä täällä tapahtuu? Vettä siellä. Ei oo taas vettä keitellään. Mitäs täällä? Mikä tää toinen? Ai siellä. Vielä vähän lämpimämpää vettä. Toinen tää ihan niinku tehtävällä. No kyllähän niistä lähtee. Mikon kommentit lounaaks parsarisottoa? Onks perussettiä? Silleen sunnuntai juhla. Sunnuntai juhlaruoka. Nyt vaan vaelluksen viikonpäivän lounas. Omenapupura. No vikallekin päivälle osunut aika hyvät maisemat. Ei oo Kevo säästellyt niitä heti alkuun. Tai ei siis säästellyt tänne loppuun nimenomaan myös omat. Eli eilen mentiinkin semmonen 8 kilsaa enemmän kuin alun perin kuviteltiin. Niin päästiin oikein mukavaa yöpaikkaa. Ja
tänään on enää se 11 vaan tonne loppuun ja sitten mietitään, että mitä tehdään loppupäivällä. Mutta nautitaan nyt vielä näistä maisemista. Viimeinen joen ylitys. Näitä on yhteensä 4 tässä matkalla ja tää on ollut matalaa vettä. On ollut helppoa. Ei tarvitse käyttää näitä. Mut siis hyvä käyttää kävelysauvaa, koska tää on aika epätasaista kuitenkin ja jostain hyvä pitää tukea.